Tervetuloa! Tämä on Stake Live. Toivottakaa tervetulleeksi illan juontajamme Antonia Ava. Moikka moi! Kiva olla täällä tänään. Tervetuloa meidän ihka ensimmäiseen Stake Live-jaksoon. Tervetuloa yleisölle, tervetuloa sinne kotikatsomoihin. Ja kukas meillä olikaan vieraana tänään? No, tänäänhän meillä on vieraana näyttelijä Uusi päivä-sarjasta. Rosa Siljamaa. Tiedän olevan hyvää ja kaunista enemmän kuin unelma onnesta. Tiedän olevan Kiitos. Ja ennen kuin kysyn sulta mitään kysymystä, niin meillä on tässä pieni jäänmurtaja. Tosi hieno. Kiitos. Mut joo, mitkä fiilikset sulla? Nyt on tässä meidän Stake Livessä ensimmäinen jakso, ensimmäinen vieras. Joo, mulla tuli ihan yllätyksen, että mä saan olla teidän ensimmäinen vieras, niin oikein niin kuin sellainen sydäntä lämmittää ja tämmöinen kunnianosoitus, että kutsuitte muut ensimmäiseksi. Kiva juttu. No, mut sitten kysymyksiin, että miten sä päädyit näyttelijäksi? No, se onkin vähän hassu tarina, koska mä en ole ikinä oikeastaan halunnut näyttelijäksi, tai en ole siis harrastanut näyttelemistä ennen uutta päivää, enkä tota muuta kuin ehkä ala-asteen niin kuin joulunäytelmissä jotakin pieniä rooleja sillä esittänyt. Mutta tota, sitten lukion ekalla niin tuli ilmoitus siitä, että Yle hakee harrastajanäyttelijöitä. Ja sitten mun paras kaveri silloin niin harrasti näyttelemistä. Ja tota, mä sitten sille ehdotin, että toi on semmoinen juttu, että sun pitää kyllä ehdottomasti hakea tonne, että mä voin hakea sun kanssa. Että ei tarvitse mennä yksin, että tehdään tästä tämmöinen kiva juttu, että mennään kahdestaan. Ja mä en missään vaiheessa ajatellut, että mä voisin päästä. Me laitettiin ihan niin kuin viimeisillä hetkillä hakemukset sinne sisään ja sitten siinä oli 3 koekuvausta 2 viikon välein. Ja mä jokaisessa vaiheessa, kun mä menin koekuvauksiin, niin ajattelin, että en mä tuu pääsemään, että kun en mä osaa näytellä ja en mä yhtään tiedä, mitä mä teen. Mä vaan tein niin kuin spontaanisti jotakin ja sitten se tulikin aika yllätyksenä, että sitten pääskin. Pääsikö sun kaveri sitten kanssa? No ei valitettavasti. Ei. Olisi ollut tosi kiva, kun hänkin olisi päässyt. Onko sä miettinyt sitä, että onko näyttelijän vaikea saada niin kuin näyttelijän töitä? Onko sulla tullut mitään mielikuvaa siitä? No joo. Kyllä se niin kuin on semmoinen sääntö, että jos sä haluat näyttelijäksi, niin valmistaudu pettymään. Että ehkä se on niin kuin, sun pitää niin paljon hakea ja sit kun tällä alalla on niin paljon ihmisiä, jotka tai on tosi paljon tekijöitä ja on aika vähän niin kuin sitten taas rooleja ehkä. Ja aina niin kuin yhtä roolia varten niin on yleensä tosi tosi paljon hakijoita. Että jos haluat näyttelijäksi, niin ehkä niin kuin 9 kertaa joudut pettymään ja 1 kerran sitten onnistuu. Ehkä semmoinen nyrkkisääntö tai no, sellainen. Hyvä, että se tai kerran siinä sitten onnistuu. Niin, toisaalta voi mennä myös kerralla huipulle. Mutta se on. En tiedä mitä johdatusta tai säkää tai mitä se on ollut. Mut niin onko sulla jotakin tapa, että miten sä syvennyt sun rooliin? Niin kuin jotakin, miten sä tsemppaat itse siihen tai? No joo, aina vähän niin kuin erilaisia, vähän eri kohtauksista ja juonista riippuen. Että tietenkin niin kuin mun oma roolihahmo, mä oon nyt jo 7 vuotta sitä näytellyt, aika niin kuin hyvin tunnen sen hahmon ja sen toimintatavat. Mutta sitten totta kai aina, kun tulee jotakin vähän niin kuin rankempaa tai jotain ehkä itselle uutta tai sellaista, niin sitten aina niin kuin siihen sopivalla tavalla niin kuin sit syvennytään. Et ehkä isoin esimerkki on se, kun mun hahmo sai lapsen ja oli raskaana ja se piti ensin näytellä sitä raskautta ja miten niin kuin keho liikkuu ja millaiset liikeradat ja mitä voi tehdä ja mitä ei. Ja sellaista, niin sitten siihen pitää totta kai niin kuin sun pitää lukea ja haastatella ehkä ihmisiä ja katsoa niin kuin miten raskaana olevat liikkuu. Se oli ihan hirveän hauskaa, kun mun kaverit oli raskaana ja sitten mä otin niistä jotain videoa ja kuvia, että missä kohdassa se maha on, koska se piti aina asetella ja sellaista. Että aina eri lailla vähän, niin kuin, että mitä niin kuin vaatii sitten se rooli.
Onko sulla sitten niinku jäänyt jotenkin rooli päälle, vaikka kun olet ollut tuollain niinku raskana? Onko sä sitten vähän jäänyt sillä lailla? Luulu olevani raskaana sitten vapaa-ajalla. Tai jäänyt ne liikeradat päälle? No ei ehkä varsinaisesti niinku rooli ole ikinä jäänyt päälle, mutta roolihahmon tunteet on kyllä jäänyt. Silloin kun tämä raskausuutinen tuli mun hahmolle, niin mä olin ehkä 2 vuotta silloin näytellyt. Ja silloin niin kuin mun oma henkilökohtainen elämäntilanne oli semmoinen, että mulle olisi ollut niin kuin kamalaa, jos mä olisin tullut itse raskaaksi. Ja sit se jotenkin jäi semmoisena, kun se oli mun roolihahmolle järkytys. Ja sit, vaikka mä niin kuin ymmärsin, että tämä on keksitty hahmo, tämä ei liity mitenkään muuhun, tätä koko asiaa ei ole oikeasti edes olemassa, niin silti sen uutisen jälkeen, kun mä sain käsikirjoittajilta tietää sen, niin mä olin itse siitä niin kuin 2 seuraavaa viikkoa semmoisessa järkytyksen tilassa. Et se oli aika niin kuin outoa, miten kun sä niin pitkään esität jotakin hahmoa, että miten siinä tulee niin kummallinen suhde siihen hahmoon. Että vaikka sä tosiaan tiedät, että nämä ei ole todellisia tunteita ja nämä ei liity mitenkään suhun, niin mun tosiaan 2 viikkoa mä itkeskelin ja olin sellaisessa järkytyksen tilassa. Kunnes mä sitten 2 viikon jälkeen niin pyysin ammattinäyttelijältä sitten yhdeltä ystävältäni apua, että mitä mä teen, että mä en saa pääse tavallaan näistä roolihahmon tunteista eroon. Ja sitten sain apua siihen ja löytyi sitten keinot kyllä. Mitä sun mielestä on parasta tai huonointa näyttelijän töissä? No on tosi paljon hyviä juttuja. No mä voisin vaikka sanoa, että ehkä parasta on se, että sä pääset niin kun mun mielestä ylipäätään niin kun on siistiä se, että jos sä joskus pystyt näkemään niin kun maailmaa jonkun toisen ihmisen niin kun vinkkelistä, mutta kun näytteleminen on sitä, että sä menet sen toisen ihmisen niin kun kirjaimellisesti sen saappaisiin, sä puet sen vaatteet päällesi ja sä menet elämään sitä sen elämää ja sä meet niihin tilanteisiin ja niihin keskusteluihin, mitä se ihminen käy, niin on päässyt sellaisiin paikkoihin tavallaan oikeasti olemaan, missä niin kun, mihin ei olisi ikinä päässyt. Ja toi mun hahmo on aika isoin draaman kaariin niin kuin tossa elellyt ja päässyt just esiintyy paljon niin on niin kuin niin paljon päässyt tekemään sellaista, mitä en olisi tehnyt tässä omassa roolissani Roosana. Se on ehkä parasta. Ja kysyksi sitten, että mikä on niin kuin huonointa? Huonointa näyttelemisessä. No en mä oikein, onkohan näyttelemisessä sit jotain huonoa. Ehkä se tietenkin, kun se on julkinen ammatti ja sitten se tuo semmoisia tiettyjä rajoitteita, että kun vaikka mun hahmo on semmoinen, mitä paljon niin kuin nuoret fanittaa, ja mä tiedän, että nuoret ottaa tosi helposti vaikutteita, niin sitten siitä tulee semmoinen ehkä paine itselle, että pitää niin kuin käyttäytyä ja elää esimerkillisesti ja somessa vaikka, ja silleen niin kuin kaupungilla kun kulkee, niin pitää niin kuin olla ihmisiksi tai semmoinen, mutta ei sekään, sekin on niin kuin, en mä tiedä, onko sekään niin huono puoli, mutta semmoinen, mitä miettii. Joo. Tämä oli vähän vaikeampi kysymys. Tunnistetaanko sinut usein kadulla? Joo, kyllä, kyllä aina kun melkein niin kuin liikun tuolla kadulla, niin kyllä vähintään ihmiset niin kuin sillain puhuu, että hei, tuossa on toi, tai että se meni tuosta noin. Ehkä silleen joka 5. kerta, kun mä jossain kadulla kuljen, niin sitten joku tulee ihan niin kuin juttelemaan. Ja silleen, että se on aina tosi kiva, jos joku tulee höpöttelee. Mutta kyllä ihan hyvin tunnistetaan. Mitä isompi kaupunki on, niin sitä vähemmän. Et Helsinki on esimerkiksi semmoinen paikka, missä tosi harvoin kukaan niinku tulee juttelemaan. Mutta sitten aina, jos menee johonkin vaikka pienemmälle paikkakunnalle, niin ihan kaupassakin ihmiset tulee, että mitä Vilma, ja höpöttää jotakin, mitä mun hahmolle on tapahtunut, niin se on kyllä aina hauska. No onko sitten teillä tuolla kulisseissa luotkin draamaa näyttelijöiden kesken? Ihan tämmöinen niin kuin 7-päiväinen kysymys. Ei. Ei ainakaan itsellä ole ollut. Mä vaan vastaan tiukka ei. No mitä sitten nämä sun näyttelijäjuuret, että onko sun suvussa sitten ollut mitään näyttelijää? No ei ainakaan tässä niin kuin mun niin kuin lähisuvussa sillain vanhemmissa tai isovanhemmissa ei ole. Että ei ole varmaan edes niin kuin näyttelijäharrastajia ollut tavallaan mun suvussa. Yllättävän vähän musiikki-ihmisiä sitten taas on.
Onko sulla mitään vinkkejä semmoisille näyttelijäksi haluaville? No, no jos näytteleminen on jonkun teistä unelma, niin ehdottomasti mä haluan niin kuin vaan sanoa, että vaikka se on ehkä semmoinen, näyttäytyy kivikkoisena polkuna, että on vaikea päästä sinne ja vaikea saada rooleja ja sellaista, niin mä haluan vaan niin kuin rohkaista, että jos se on se, mitä niin kuin sä haluat tehdä, niin sit älä välitä niistä. Tai että kyllä sit niin kuin aina niin kuin lopulta se, mitä sä oikeasti haluat, niin sä sit lopulta sen saat. Mun mielestä Saara Aalto on esimerkiksi ihan mieletön esimerkki tästä, että kuinka hän niin kuin jatkuvasti niin kuin törmää johonkin seinään ja sit, niin kuin, sit lopulta kuitenkin onnistuu. Mielenkiintoista. On, joo. Ja sit jos sä voisit sanoa jotakin teini-ikäiselle itsellesi, nyt voisit antaa jonkun neuvon, niin mikä se olisi? No ehkä näyttelijän työllisesti jotenkin, mä jostain syystä tulee nyt ensimmäisenä mieleen, niin näyttelijän työllisesti mä sanoisin, että luota siihen, miten sä sitä teet. Et silloin alkuun, kun ei tiennyt, miten näytellä, miten tätä hahmoa pitää tehdä, niin silloin sitä vaan teki niin kuin jotenkin tosi luonnollisesti ja se näytti kauhean hyvältä. Siis mun mielestä mä oon ollut alussa paljon parempi, mitä mä oon nyt. Et jotenkin mä olisin ehkä enemmän niin kuin, tai silleen sanoa, että luota siihen, että se miten sä nyt teet, vaikka sä teet sen spontaanisti tai silleen, että se tapa on hyvä. Mutta ehkä tälleen niin kuin sitten muuten, niin ehkä jotenkin semmoinen, mä oon aika luonteeltani aika semmoinen suorittaja, niin ehkä mä olisin halunnut sanoa, että elä hetkessä ja stressaa vähän vähemmän tulevasta. Et kyllä kaikki sit aina kuitenkin menee ihan hyvin. Sehän on jo hyvinkin sanottu melkein. Onko sinulla, että sanot siitä Saara Aallosta, mutta onko sulla muita roolimalleja tai esikuvia ollut itselläsi? No en tiedä, onko Saara ehkä mun esikuva, mutta mä en ole siis ikinä niinku sellainen idoloinut ketään. Mulla ei ollut ikinä niinku kenenkään laulajan julisteita. Mulla on ollut hevosjulisteita. Ne on ollut ehkä mun semmoinen rakkauden kohde. Mutta kyllä mä aina kun mä näen jotain niinku vahvoja naisia, vaikka niinku Kristiina Komulainen on nyt iholla niinku ohjelmassa, jota mä seuraan niin hän on esimerkiksi semmoinen, ketä mä katson, niinku, että upea nainen. On aina semmoisia niin kuin tiettyjä ihmisiä, ketä mä katson niin kuin ylöspäin ja kenellä on jotain sellaista, mitä että mä haluan kans olla vähän tommonen, niin niitä on niin kuin useampia, mut ei ehkä ole ketään niin kuin yhtä isoa tai ketään. Ja nekin aina vaihtuu aika usein. Ne tuppaa vaihtumaan sen elämäntilanteen myötä, että kehen sitten niin kuin kattoo. Niin onko sä koskaan elämässä pelännyt mitään? Joo, siis koko ajan. Tai siis aina niinku pelkää, että tai siis on paljon semmoisia asioita niinku tietenkin. Viimeksi mä pelkäsin, kun mä jouduin olemaan yksin meidän uudessa asunnossa, niin mun piti katsoa oikeasti kaikki kaapit ihan sängyn alle, ettei siellä ole ketään jostain syystä. Mä en tiedä mistä kauhuleffasta. Mulla on tullut joku semmoinen, että mä en pysty nukkuun, ellei mä tiedä, että sängyn alla ei ole ketään. Tosi tyhmää, mä 24. Mä teen samaa, että ja kyllä niinku kyllä totta kai niin kuin ehkä sellaista, että muuttuu turhaksi tai että oma elämä, niin kuin se miten mä elän mun elämää, niin jossakin vaiheessa mä huomaan, että se tuokin niin kuin enemmän huonoa kuin hyvää. Tai jotenkin sillain, kyllä niin kuin mä, tai että se ei tuokaan mitään, niin kuin, että mä en saa, mun on vähän vaikea ilmaista tätä mun ajatusta, mutta niin kuin, joo, ylimalkaan niin onhan tietenkin niin kuin kaiken näköisiä pelkoja. Niin kuin vähän niin kuin jatkuvasti ja niiden kanssa vaan sitten eletään. Mutta mun mielestä se on tosi hyvä, että on ja tiedostaa, että niitä on. Kyllä. Onko sulla koskaan ollut elämässä mitään mullistavia kokemuksia? No on. Paljon mulla aikaa kertaa. Onhan meillä. Isoin mullistava kokemus, tämä menee tosi henkilökohtaisiksi, mä en tiedä voiko mä kertoa. Mut mä oon aika monessa paikassa kyllä puhunut tästäkin, mutta mä kerron tän näin. Mä olin nuorena tosi semmonen ylipositiivinen, ehkä mä oon vieläkin positiivinen tai semmonen, mutta mä olin oikein semmonen niin kuin ylikorostuvan niin kuin energinen ja positiivinen. Ja mä sain ysiluokalla semmosen niin kuin koulun aurinko, meillä oli tosi iso niin kuin yläaste ja sain sit sellaisen teepaidan, missä lukee, että koulun aurinko. Ja sitten
lukion ekalla, niin mä sain jonkun Duracell-pupupalkinnon, ja sitten muistan ne perustelut, että mua ei ikinä nähdä kävelevän missään, että mä aina niin kuin pyörin tai tanssin tai pompin oudosti tai menen sellaisilla rullakengillä niin kuin pitkin koulun käytäviä tai jotenkin, että mä olin tosi levoton ja tosi semmoinen ylipirteä, ja sitten kun jollain kaverilla oli huonompi päivä, niin ne ei halunnut olla niin kuin mun lähelläkään, että Roosa, mene pois, mä en jaksa, kun sä oot noin iloinen. Ja sitten mun elämässä kävi yksi tosi paha kolaus, ihan niin kuin mun maailmankuva oli tosi naivi ja tosi semmoinen, että maailma on kivaa ja kaikki on niin kuin jotenkin onnellista ja sateenkaaria ja niin kuin pone, mitä ne on. No joo, se niin kuin sellainen maailma. Ja sitten tulikin puun takaa tosi kova isku tosi läheiseltä ihmiseltä ja se oli jotenkin semmoinen täysin odottamaton shokki, joka niin kuin vei mut tosi niin kuin, tai silleen, että tavallaan semmoinen, että millaiseen maailmaan sä uskot ja niin kuin sun läheisin ihminen, kehen sä uskot ja jotenkin, että kaikki niin kuin riistetään, niin kuin revitään sulta pois yhtäkkiä. Ja se oli tosi tosi rankka paikka, mutta sitten siinä meni semmoinen puoli vuotta, kun mä pääsin siitä pikkuhiljaa yli ja niin kuin mulle itselle niin kuin usko on tosi tärkeä asia, niin kuin usko Jeesukseen ja hänen kautta, että jotenkin että hän auttoi mua sitten, tai koen niin, että sain häneltä sitten niin kuin avun ja lohdun ja pystyin niin kuin rakentamaan itteni sitten siitä takaisin ylös. Ja voin kertoa, että oli esimerkiksi näyttelijän työ aika hankalaa silloin, kun oli niin rikki ja niin kipeä. Ja nykyään mun ystävät puhuu musta niin, ketkä on tuntenut mut pitkään, että ennen ja jälkeen, kun sä muutuit. Ja se on aika kovasti sanottu mun mielestä, että tuli niin iso isku, joka niinku muutti mun persoonallisuutta niinku ulkoa käsin. Ja että semmonen niinku mus on käynyt, mikä on muokannut mun persoonaa kovasti. Mutta ehkä sekin on vaan sellaista elämässä niinku eteenpäin menemistä ja kasvamista. Ja sellaista ehkä myös niin kuin aikuistumista tässä tapauksessa, että se naivi vääristynyt tavallaan maailmankuva tuli vähän niin kuin astetta realistisemmaksi. No, aika kovaa, ainakin tuli toi astetta realistisemmaksi. Joo, oot näköjään. Olipas pelottava kysymys. Mutta mä oon aika semmonen, että mä yleensä niin kun joku ihminen kysyy multa jotain, niin mä aina vastaan. Niin kun, että varokaa mitä kysytte nyt, koska me halutaan niin. Ne vastaukset. Niin. Ne on kaikki kysymyksiä, mitä me ollaan haluttu tietää. Joo. Mä oon vaan huomannut, että se ei ole ehkä aina ihan hyvä, että kertoo ihan avoimesti kaikkea, mutta mä yleensä se on osa niin kuin Roosaa, että Roosa on semmoinen vastaa, kun kysytään. No mutta sit mun mielestä voisi olla hyvä tämä seuraava kysymys, eli mitä tulevaisuuden suunnitelmia sulla on? Voi juku, aikamoisia. Mietin taas, että miten mä saan kaikkea kertoa. Aika isoja muutoksia. Nyt on kesä tulossa ja mä oon nyt 2 kesää viettänyt Helsingissä ja nyt tämänkin kesän vietän ihan tosi tosi innostavia juttuja pääsen tekemään tämän kesän. Ja sitten sit syksyllä meillä on tarkoitus lähteä vähän reissaamaan mun aviomiehen kanssa ja siitä tulee aika makea reissu. Ei siitä sen enempää vielä. No kuullaan sitten. Ehkäpä. Niin kuin tuut tänne uudestaan, vai mitä? Niin, tuut uudestaan kertomaan. Niin. Onko sun sitten, niin kun sä kerroit, että sulla on musikaalisuutta sun niin kun perheessä, niin onko sä itse musikaalinen? En. kyllä mä oon siis laulanut ja soittanut paljon, mutta mä oon naimisissa semmoisen ihmisen kanssa, jolla on absoluuttinen korva ja joka soittaa trumpettia ja laulaa niin kuin sä alat laulaa jotain, niin hän heti vetää jonkun stemman siihen. Et en koe olevani musikaalinen, koska elän sellaisen ihanan ihmisen kanssa. Mutta joo, kyllä mä siis kitaraa osaan soittaa ja osaan laulaa ja jos vähän saa hetken miettiä ja harjoitella, niin jotain stemmoinkin lähtee. Millaisesta musiikista sä itse tykkäät? No mä itse asiassa kuuntelen tosi vähän musiikkia. Jostain syystä niin kuin musiikki ei ole mulle ollut semmoinen niin kuin kauhean iso juttu ikinä. Et enemmänkin niin kuin mulle taas runot ja niin kuin teksti, kun mä saan tekstin tähän, niin mä pidän, että se on ihan hirveän kaunista ja mä saan siitä isot kiksit, jos on hyvää tekstiä jostain syystä. Mutta musiikkia mä yleensä vaan avaan radion ja kuuntelen, mitä sattuu, ja
Niin, aika sellaista akkarimusaa mä ehkä laitan, jos, niin kun, jos Spotifysta jotakin kuuntelee, niin jotain sellaista, missä on niin kun, hyvä ja lepposa fiilis. Onko sulla sitä jotakin harrastuksia muuta kuin soittelet instrumentteja? No onhan mulla. Mä ratsastan, olen nyt vuokrannut puoli vuotta sellaista yhtä hevosta ja pari kertaa viikossa käyn talleilla ratsastamassa. Se on nyt mun rakkain harrastus. Joo, meillä olisi nyt tässä seuraavaksi sulle sitten pari nopeeta kysymystä, että vähän tunnelman musiikkia, tunnelman valaistusta niin saadaan. Kyllä. Eli annetaan vaihtoehdot, blä vai blö. Yritetään vetää mahdollisimman nopeeta ja okay. Vastaat sitten, mitä tulee. Okei, okay, ilman kauheita miettimisiä. Ei mitään paineita. Joo. Okei, okay, ei ole väärin vastauksia. Ei ole väärin vastauksia. Noniin, okei, okay, eli koira vai kissa? Kissa. Kokis vai Pepsi? Kokis. Makkara vai juusta päälle leiväs? Juusta päällä. Kala vai kana? Kala. Android vai Apple? Murroksessa! Apple! Peruna vai makaroni? Makaroni. Näkkäri vai ruisleipä? Ruisleipä. Yö vai päivä? Päivä. Kahvi vai tee? Tee. Sade vai aurinko? Aurinko. Kaupungissa vai maalla? Kaupungissa. Kaupunkiloma vai rantaloma? Rantaloma. Rap vai heavy? Rap. Rap vai. Komedia vai kauhu? Komedia. Ismo vai Seppo? Seppo. Juoksulenkki vai kävelylenkki? Juoksulenkki. Kevät vai syksy? Syksy. Joulu vai juhannus? Joulu. Teatteri vai elokuva? Elokuva. Pizza vai burgeri? Pizza. Hyvä. Joo. Hyvinhän se meni. Enemmän me sekoiltiin kuin sinä. Mä olin hämmentynyt siitä. Rap? Se oli semmoinen kysymysmerkki siinä perässä. Mut oli niin. Vähän, että no ei ehkä kumpikaan, mutta jos pitää sanoa, niin, niin rap. Mutta sä tosiaan sanot, että sä oot ratsastusta harrastanut. Joo. Ihan siis 7-vuotiaasta asti melkein. Hmm. Välillä vähän taukoa, mutta aika pitkään. Ootsä koskaan kilpailu siis paljonkin? Joo, mä oon esteenratsastuksessa niin kilpailuissa ja yksi SM-hopeataskus on myös. Oot siis menestynytkin. No mutta, ootte kuule, kun sulla on näitä niin kuin, menestystä ollut, niin me haluttiin, Anton halusi haastaa sut tähän kilpailuun. No niin, kiitostavaa. Mä en ole koskaan ratsastanut, mutta mulla on hyvät fiilikset tästä. Kyllä, mennään tonne päin. Mennään tonne päin. Tervetuloa tänne meidän kilparadalle. Tässä näette. Eli tässä me kilpaamme keppihevosilla. Eli seurataan noita, mitä noin on, hevosenkenkiä pitkin tuota rataa. Tuolla kulmassa tehdään semmonen freestyle-osuus, eli voi tehdä vähän. Tässä on tyylipisteitä ja sitten otetaan aikaa. Eli kumpi pääsee nopeammin. Tyylipisteet yleis. Niin, tyylipisteet pystytään yleisöksi. No. Ja tuosta Roosalle. Ja voitte vaikka nimetä ne. Teidän hevot. Tää on Mörkö. Mörkö? Oi. Tää on troijalainen. Anto menee ensin vai? Joo, todellakin. Aika alkaa nyt! Se meni kovaa. Mä oon ihan puhuttu. Jätään aika sinne. Kyllä. Tai paremmin. Kyllä. No niin. Onko se valmiina? Aika alkaa nyt. Räminällä. Mennäänkö tuonne lavan puolelle sitten vielä, katsotaan, että mikä on lopputulos. No niin, sit voitais katsoa että tyylipisteitä. Eli oranssit on Rosan ja vihreät on Antonin. Nostakaa yleisössä, että kumpi on kumpi. Kumman valitset?
Nyt kyllä näyttää vähän siltä, että Rosa voittaa. Mitä? Joo. Mä olisin äänestänyt sua. Voi hitsi, sä tää SM. Sä saat katsottaa hevosen itelles. Mitä saanko? Saat. Oi että kiitos. Sä saat sen kiitos, kiitos. Ai joku. Hei. Mahtavaa. Oli hyvä kisa. Niin, hopea ei oo häpeä, hei. Kiitos kovasti kaikille katsojille. Tässä oli meidän Stage Live ja kohta tulee seuraava, sitten seuraavakin katsomaan. Kiitos. Kiitos.